No niin, Hokki JYP Akatemia, lopputulos kotijoukkueelle 3-1. Vierasjoukkueen päävalmentaja Jukka Ahvenjärvi, kommentit illan ottelusta. Me oltiin oikeasti asialla tänään. Me oltiin tulossa hakemaan 3 pistettä täältä. Haasteellinen ilta. Äärimmäisen hyvä joukkueen vastas, joka pelaa rakenteellisesti tämän sarjan parasta kiekkoa. Pyrittiin vastaamaan siihen sillä, että meillä on laadukas puolustaminen. Heidän pitkiä hyökkäyksiä vastaan me onnistuttiin niissä riittävän hyvin. Ei yhtään maalia niistä tilanteista. Omasta virheestä hyökkäys sinivivalla 1-0 ja sitten 2 laadukasta YV-maalia. Meillä oli omat paikat, niitä ei hirveästi ollut. Mutta tämä on maalintekopeli, kunnioitetaan tulosta. Hokki oli tänään parempi ja onnittelut 3 pisteestä. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Jari Laukkanen, voittoputki sai taas pituutta lisää. No joo, ei tässä hirveästi mitään putkia pysty miettimään. Ja täytyy sanoa, että kyllä jälleen kerran oltiin ihan varmasti samaa peliä katsomassa. Ja oli kyllä varmasti ehkä yksi kauden tiiviimpiä tuommoisia viisikkopuolustuksia edessä. Ja siellä varmaan kyllä vastustajankin puolustajat, sentterit siinä maaliedustalla, niin kyllä ne joutuu varmaan aika kovan iltapuhteen tekemään, koska mun mielestä meilläkin ihan se halutahto sinne maalin suuntaan oli olemassa, mutta siellä ei kyllä nyt mitään niin kuin ilmaisia metrejä ollut ja kyllä täytyy hattua nostaa aika paljon vastustajan maalivahdilla torjuntoja, mutta niin kuin tuossa joka heerän jälkeen käytiin vähän pelaajillekin läpi, niin kyllä se semmoinen ne tukitoimet ja sitä kautta se vaarallisuus siihen maalintekopeliin, niin ainakin vähintään puoletelleen, jopa 80% varmaan menee kyllä tällä hetkellä, tänä iltana tuon vastustajan hyvyyteen, että kyllä niin kuin meillä oli kyllä ihan täydet tänään lasissa tuossa ja tämä oli pitkä aikaa mun mielestä, puhuttiinkin ennen peliä tuossa, että 2 viikkoa nyt 4. kotipeli ja 3 peliä ei ole ollut ihan sitä, että voisi sanoa, että ollaan pelattu hyvin, ja nyt me pelattiin hyvä peli, ja tämä oli todella laadukas jääkiekkoottelu, niin kuin yleensä aina Akatemiaa vastaan on, että yhtä lailla erittäin laadukkaasti valmennettu joukkue, ja oli kyllä punoneet sellaiset juonet, että hankala oli pelata, mutta 3 pistettä, ja allekirjoitan tämä, että maalintekopeli, ja murheen gryynimme alkukaudelta YV-peli, niin nyt se nasahti sitten sillä, että tämä ratkaistiin tämä ottelu ja hyvä näin. Ja ei muuta kohti perjantaita ja Keuruuta me tullaan teidän perässä sitten ja ajetaan Jyväskylästä vähän ohikin sitten perjantaina ja sitten lauantaina kotipeli. Kiitoksia. Kiitos.